Röystellenpä vähän sen, kun se räpsähti mulla perjantaina tuolla luppiossa. Saa nähdä, tulee jo lappu. 80 alueella. 88 mittarin mukka. Tuskin tulle. Tiistai iltapäivähän se on kyseessä. Meneekö lailla kello 15. Tää kokeilla raapia jotta kuvaa tähän nauhalle. Pakkasta on niitä kaikkia vituutta. Kuus näyttää nyt just tällä kohtaa. Viimeinen oli 31 asteessa tuolla, kun oli yläperällä touhuamassa. Paikotellen, ei koko aikaa. Vähän turha kuiva keli, vaan se keskiviikonleppä sen lupaa. Siis Instagramissa se näkyy olevan tuon meidän kylän kunnan sivulla varoitus, oikein meteorologilaitoksen varoitus, että se kello 14-23 kuollaan kaikki lumme. 15-20 senttiä mukaan pitää se lunta tulla. Saappaat nähdä. Saappaat nähdä tulleeko sitä. Havukuituja olisi tämä yöohjelma. Kuulosti, että tehas tarvii tuota massatavaraa. Ajellaan niitä. Ajellaan niitä. On se vähän typpää tuolla rannalla, niin 30 kilometrin matkalla ajella, jos tämmönen pakkanen on. 30 ei sitä ihan 40 tuu, 30 mitä hän tulee. Varmaan se ajomatka, en oo käynyt koko lanssissa. Mutta pahimmolleen kohmettu öljy. On komia, on. Aivan ranta. Ja se ei hyvin pitkään aurinko pysy latvojen yläpuolella. Tuossa vähän muutoksia tähän mikrofonin asetuksiin, kun mukaan ei kuulu ääni. Saavika näitä tyhjää laittaa kovin isolle näitä volumeita näihin vehkeisiin, kun ne kuuluu kaikki kilinät ja kolinat sitten. Pannee volumeja isommalle, jos ei kuulu. Ei niin huippuhienoja nämä tallennuslaitteet, vaikka laadukkaita onkin. Ei ihan niinku puhasta puheääntä pysty pelkästään ottamaan, että ne vängälläkin kuuluu ja ottaa muuta ääniä. Ei voi tulla erintontipäivällä sen huomaa. Sen. Ne särinät ja semmoset.
Jos kovin isolla on desibelit lähellä nollaa, niin no minä olen pannut... No nyt panin mikrofonista nollille tuon desibelin ja se aikaisemmin oli miinus 12 ja sitten panin vielä editointipöydällä niin miinus 9,6 aina olen videossa laittanut sen desibelin ja desibelin, niin se sillä on hävinnyt ne terävät äänet sitten, eli justiinsa se ääni niin kuin penskana tuota kirjekuoresta ikkunaa painettiin huulia vasten ja puhuttiin, niin semmoinen särinä kuuluu, jos sen pannee kovin isolle siellä erintuntipäivällä sen äänen tason, niin ei se ole sekään mukava, että se kuuluu se särin. Tai kuitenkin täällä hytässä ja varsinkin nosturin kopissa, kun ovi on kiinni, niin se korostuu tuo äänenvoimakkuus sillä, että se ja se kerää sitten sitä hytästä niitä kaikkia ääniä, mitä itse ei edes älyä kuullakaan. Niin ne on yrittänyt saada pois, että ne ei, no ärsyttävä jolla kuulokkeella, kun kuuntelin, jos on semmoisia teräviä kilinoita ja kolinoita kuullut. Sen näköinen auto, että varmaan ottaa tuonne P-paikalle. Tai sitten ei. Ei se otta. Taitaa olla vähän sen näköinen auto, että olisiko tuo kunnon vanhusten palvelukin naisten autoja. Niillä on tommosia... Mikähän verkki, onkohan ne kaskaita ja... Mikähän se on se Toyota 4 Rave, kun se on. City Master. Tämä kirjoitella tuonne, että minä kään. Tai minä vieläkään, mutta kohta kään. Jaa perkele, ei sillä muuten kettää oo. Ei. Nyt se on semmonen pakkan, että ei atlue kakkeleepa. Oli eilettään kun lähin, niin 44% ja niin se on nytte. Ei sillä kyllä kettää ole tyhjänä huuttaa. Kaikki jo tuolla rannikolla ajaa. Jaa, mullahan ei oo täällä. Sutaariestotka päällä. Saattaa olla vähän. Liukas tämä nousi. Tämä on justiinsa semmosia paikkoja, mitä tässä autossa olla hiekottajat. Niin mä ei voi kauhea, kun on kolonen tämä. Pitäisikö se meillä se Volovokin kohta vissiin alkaa valmistautumaan. Minä en tiedä mikä se on taas saatana, että ne ei oo. Se on ainoastaan kahden viikon luppailua ja vittu ne ei kyllä saa aikaiseksi mitään. No jospa se ei kuitenkaan 5 kuukautta otan niinkö mersuun. No niissä ne kuitenkin hiekottaja, mutta se mersu se tulee tuohon meille. Tähän tänne ajoi. Se Volvo, niin sitten niissä on hiekottaja. Saa nähdä kummalla sitä joutuu ajamaan. Toivottavasti ei kummallakaan.
on saatana kolonen tämä tii. Jos on tuommoista jää... jäätikkää tuo pinta, niin on just niin... perkeleen teräväksi mennyt nuo kolonlaijat tuosta. Tuntuu, että ne lähtee rattaat auton alta irti. Paukuttaa niin saatanasta. Tuolta ajettiin tuota... ensimmäisenä keväänä, tai juonnettiin sieltä tuota... Eikö olikohan se tuova, oli se seuraava. Sitä kaksi isompaa tietä lähtee tuonne vasemmalle. Jompikumpi sinne sitä. Sillä ensimmäisenä keväänä sillä vanhalla korkeahyttäisellä mersulla juonsi silloin täältä tuli. Juontolanssi. Tätä ei hirviä pommitta. Nää irtoaa kaikki lokasuojat ja alle ajosuojat. Jäässä joka paikka, niin sehän ravistelee kaikki irti. Tukijalat on niin jäykät, että... juuri jaksaa laskeutua alas. En tiedä minkälaista saatana vaseliinia se on. Ei se minun mielestä kesävaseliinia ole se. Mitä meillä on siinä tai siinä paineilmarasvaripöntössä. Tää mä näkeen tarkistaa vähän epäilyttä, että ei se ole talavikäyttöä soveltuva. Joopa se joo. Oho. Niin kovasti tärryttä, ettei kuulu, että sen kierrokset on 2 tonnissa. Oi. Juna on silta. Uutta paikkaa kahtomassa. On täältä tuota muut autot ajanut jo. Ajoiko ne viime viikolla jotain? Melko paljon täältä on ajettu kuitenkin. Tämä meikäläiselle uusi tuota lanssi. Minusta tuntuu, että me ajettiin täältä en mieltä se tietysti niin vaikuttaa tuo, kun tuo juna rataa tuossa, että ennenkin olisi ajanut täältä. Ei se tääkö, se oli joutunut lähempää Haaparantaa, sitä mentiin silloin sisälle. Joo, kyllä. Tässä on välikäännytin paikka ja sitten... katsotaan, että täällä on jotenkin ahas, oli mukaan kääntöpaikka täällä perällä. No, mennään kahtomaan. On tänne joku peruuttanut. Joku peruuttanut nekki. No, sehän se leivi. Voi kauhea, että on rajun kuulonen tuo. Mehtakonneen jälkeen, kun on jäätynyt. Koivuja on voimakkaasti. Semmosta on rannikon.
tällä joku ajellut tällä perällä. Vieläkö täällä sitten on puita? Kahdella kartalla ajan tässä näin. Toinen on sen virman, minkä puita hakemassa, ja toinen on eri virman, kun siinä on parempi kartta ja tuo GPS. On ne käynyt täällä kääntelemässä kuulemma. Katsotaan, miten äijän käy. Ui saatana, kun ne käänsi. Jaa, oliko täällä joku peruutusjutska? Mennäpä nuo ruutut pimiäksi, niin ei häikäse silmiin. Voi kauhean, kun oli ahtaan näkö. En minä tiedä, mikä ahas tämä on, kun tämä on omalle puolen perry. Omalle puolen pakitus. Kovasti katsella kyllä liikennettä on ollut. Onko se niin? No jaa, on se tietenkin, jos on perrutettu. Melko kippään kuuloisesti rasahtelee tuota toloppin oksat. Saatu vielä noita pakkivaloja pelaamaan tuohon kerran. Tuo sulakepohja niin palannut tuolta. Täällä alkaa niin valtavia muutoksia tekee. Milloin se joku oksa lyöpi naamaan, kun kahtoo ikkunan reiästä. Käytetään mä pikkusen tuota. Eessäpä. Ui kauhea, kun... Hyikö raappioks? Ei kun vielä se kääntö liian joutuu. Otetaan mä vielä vähän enempi tätä linkkuja sisään laittaa, niin ei tarvitse tuota keulaa tuolla koivikossa kierrättää. Otinko minä tarpeeksi vieläkään eteenpäin? Nyt se pitäisi niinku suoristua siitä. Suoristu, jos meinaa, että se kääntyy. Menneehän. On nyt eikä sitä kovin paljon enempää. Ei tuota mene liikaa linkkuun tuo kärri. Nyt siinä alkaisi aina olla melkein suora. Joo, tämä ei pukata enempää. Pikkusen jää omalle puolelle tuolla tuo kärry. Ei se kun ei lokaasua ja ota puihin eikä mihinkään kiinni. Ei paha. Ei paha, joo. Melko herkästi vaan tuntuu tuosta uralla, josta nykäsy. Kestä oikein lasetta menemään. Thank you.
töihin. Oi, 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 oi. Tuntuu, että joka paikka hajoaa yhtä aikaa. Siitä. Siinä mille kohdalle. Puoliteholle laittanut liikkeet 50%. Saavi tuota täysillä paakojen liikkeellä touhuta, niin se tämmöllä kellellä se olisi hyvä, kun tuossa sermin takana tuo öljysäiliö. Sitähän ne jotkut sanoo, että se olisi hyvä. Minä en tiedä, onkohan mulla ollut yhdessäkään ajokissa tuota sermin takana öljysäiliö. En kyllä muista. Tai sermin takana, kun sermin etupuolellahan se. Ja kun siinä olisi niin lämpimät öljyt, että se nostaisi hytti. Mä sen vähän nuoskistunut uskon.
On se vähän turhan kuiva keli, 25 astetta. Sen heti huomaa, kun se tippuu esimerkiksi vaikka 7-18 asteeseen tältä 25, niin se on aivan eri nuuska noustu. Se on uskomaton, miten se tuo viskositeetti vaikuttaa. Meilläkin on, tai mullakin on nyt tota... Kyllä ne mahtaa koko säiliä olla 3-2 silti. Saas melkein olla tota... Vähän arktistakin seassa siellä. Joko se alakka? Nyt se alakka on yleti jo liikkumaan. Mennään vaan tuota. Nämä on sen näköisiä puita, että nämä saattaa painaa. Ei painaa, kun ollaan jäässäkin tuolla pinossa. Jos ovat kastuneet. En minä tiedä, onko nämä ihan äsken hakattuja. Siinä on yksi leimapuu tuossa, pannaanpa se näin päin tänne. No. Leimapuun näköiselle. Kuin ne tuli pitkälle tuolta nuo puut, kun minä en tuota. No voi vittu, ne meni nyt tuonne välille. Niinpä tiete. Älä yhtä. Miten ne tuolle nyt jää? Otetaan perkele. Tullut katottu. Vittu, kun on niin hittaat sitten liikkeet vielä, kun ei kestä noin työntää aina. No menkää nyt edes poikki. Poikki, niin se helpottaa vähän. Annaanpa sinne, otetaanpa ne sieltä kantaa, saa vähän madallettua tätä törkykassaa. Melko hirveän näköinen pino. Sammonruutu. No.
Nämähän nämä on hakattu, kun nämä tuntuu oikeasti olevan jäässä nämä puut. Onko nämä niin visusti toho? Visusti mukaan tuolla pinoossa tuommoinen törkylläjä. No. Tämä on oikeeta semmoista räkäpuuta. Räkäpuut, mutkasta ja tämmöstä. Melko huono laatusta. Onko se meri-ilmastossa kasvanut täällä? Kun se on liian kaukana tuo pino, saisi olla aavistuksen lähempänä. Tätä on vielä tulta, niin ei varmaan lähde pyörimään. Pino on päällystä. Tää on iltauutisten aika. Iltauutisten, Arvi Lintin uutisten aika. Ja kyllä se tunnin ja vartin, miten ne tulee se lekokielen uutiset? Eikö ne tuu? Tuleeko ne varttia vaille 10? Miten ne? Illalla tää tänne tulla muullonkin. Joskus illalla on sattunut kuulemaan tuossa, kun kanavahan ollaan selannut kanavia. Minun on Ylen kanavat kuullut ja sitten on Radio Novaa täällä. Ja mahtaa sieltä Saabrana se osa Radio Rockikin kuullut. Katsotaan mitä se näyttää tyhjä paino, niin tietää lastattu. Se muuttaa ton tyhjä painon vähän niinku... Mä en tiedä vaikuttaako se tuo pakkanen tietenkin, niin noihin pussit on eri... Kun on kivikovat, niin... Tuohon painoon. Se näyttää nyt 7,1 tonnia vaan tuolle kärrylle painoa, vaikka se on. Se on niinku pari sataa kiloa alipaino. Onneksi on tässä lyhyt matka, niin eipä tuo onni. Vaikka se kouran pari jäävi vaijaksi.
mä se toisin päin, kun se oli jo valmiiksi noin tasaa mittanettu. No, asetupaka suoraan. Joo, se jossa viikonloppuna oli jossain Facebookissa, vaan missä se oli. Joku tallous, ruotsalainen talouslehti se kuitenkin oli, siinä oli. Ei päässyt lukemaan yllättäen maksumuurin takana olin. Otsikko oli, että maailma... Oho. No, miten se tuu? Että maailma huutaa nyt ruotsalaista puutavaraa, kun se on vissiin tuu. Kurssi, kun se on noin huono. Tehtaat ja sahat jauhaa täyttä höyryä. Hyvähän se vain on. Hyvähän se vain on, että maailmalle menee tavara kaupaksi. Janna tuossa Facebookissa, kun siellä on ollut noita, tai kun on noissa Suomi-ryhmissä matkassa, eli missä on niin kaikki, jotka kymmeniä vuosia Ruotsissa asunut ja muuta, niin ne valittaa ja itkee, että se olisi pitänyt euroon liittyä Ruotsinkin ja pitäisi liittyä. Kyllä minä olen sitä mieltä, että ei tarvitse. Se on. Teollisuus on Ruotsissa niin valtava toimiala kuitenkin. Metsäteollisuus ja kaikki teollisuus yleensäkin. Niin. Eipä ole tarvinnut Ruotsilla niin isommin lamahommia kärsi. Eikö ne edelliset ja lamat ja muut, niin mettäyhtiöt ihan kauheita tulosta tekivät silloin kun Suomessa oli. Silloin kun mulla lähin loppu siinä yhdessä firmassa työt, kun ne tuli se taantuma ja Stora Enso laittoi silloin niitä vuosisopimusautoja ensimmäisenä pois. Oliko se 2008, kun se oli? Sehän Ruotsissa tehtaat pyritään, että löydy. Onko niitä sen jälkeen ollutkaan niitä taantumia? Oliko se joskus 2012, milloin se? Oliko se joku semmoinen pienimuotoinen taantuma, niin silloin kanssa. Sehän pyöri sillä täyttä höyryä. Vaan nekin on yleensä ollut siellä Facebookissa ne valittajat, ne on just ollut semmoisia eläkeläisiä, että ne... Kun... Osaako on jo muuttanut vaikka Suomeen asumaan ja ne Ruotsista saa sitten kruunun eläkkeen, niin totta kai se on hirveä tappio, kun kurssi on huono. Ja sitten osaa matkustaa paljon euroalueilla ja tuolla, niin... Kyllähän se tuntuu, se on selvä asia. Ei se katkaisu yhteyttä tuohon. Mustaksi tuo ruutu.
On no jotenkin, mä en tiedä, onko ne on jäätynyt no oikeesti nuo puut. Miten ne on niin saatana huonosti irtoa tuota pinosta? Alkaa olla 12 tonnia. Auto on oikeastaan paljon enempää laittaa. Pikkusen tuu lisää. Vertasi nyt tuohon takanippu. Kuinka paljon siinä on? Ei se perkele nyt oikeastaan kaikkia tuolta ottaakaan, nehän loppuu mulla tuota. Etunivusta kapulat sitten. Siitä laittaa tuota noin väärinpäin tuo, niin se tasoittuu tuo keskikohta. Joo, eipä se hiljalleen vinssaalle pakkasella. Eikä hakkaa eikä pieksä, kun se on rauta on pehmyttä kuin rappeata tämmöisellä kelillä. Millään sillä. Se saattaa tuolta tippua. Tuolta se menee toisen lajan laitapuu tuonne. Kunnolla. Noin. Mä ei hirveen raskaata vissiin ollutkaan. Tämmöstä sumppuahan tämä on. Sumppurankka. Täytyy panna ihan tuota yksi numeropuukin tuonne taaksepäin. No on nyt ennen aatossa hittussa. Pannaan vaan siitä, että tasoittuu tuon nivun päälle. Jaa, sitäkin sitä korkeasti laittaa. Niin mä pysyt jotenkin hirveen matala okkasi junasilla alitus siinä. No.
Miten ne tuli? Anna mä tuosta tuo paksummin tuon. Alemmas, noin. Sitten näitä tuosta. Sitten kettingin alle tuohon semmoset kevyet sipistelykapulat. Tuoi. Mihin minä nämä laitetaan tuohon. Ei minulla nyt iso merkitys oo. Oho. Eikö ne mukaan asunutkaan? Koukku. Tuosta tuota vielä vähän se tömpsäätetään alas. Veräjää, niin kuulee mitä sillä rutisee ja rätisee. Missä se, joo, se oli mulla tulla puseron kaaluksessa tuo mikki. Siinähän oli pitkiä puita, kun eivät mene pystyyn, vaan nousevat. No. No sehän oli sitten. Vieläkö varmaan ei jäänyt enää roukku. Eihän nämä vielä kovia pakkasia on. Silloin sepä taitaa olla silloin 2004 talavella, niin 2003-2004 talavella silloin. Olisiko se helmimaaliskuun vaihetta ollut tuolla. Olisikohan Korvatunturin tien varressa Savukoskelta ajettu silloin puita. Kemijärvellä oli vissi jotta parikymmentä pakkasta ja... Joo, minä mettään menin ja
aloin siellä lannassa. No ne vaihteli kyllä ne lämpötilat melko paljon, mutta tuota... Avaa. Se muistaakseni oli, että sen nelossarjan kanjassa, niin se tuota... Pysähtyikö se 43,5 asteeseen vai 47,5 asteeseen se digitaali? Se ei niinkö siitä näyttänyt enempää. Mettäkoneen miehet, niiden kämpä ohi siitä aion. Niin. Että meinatko pinolle mennä? Minä, että kyllä se oli tarkoitus. Minä, että vähän raittiin tuntunen tämä keli. Niillä elohopean mittari näytti 49,5 astetta siihen kämpälle. Minä sitten ajoin toiselle puolelle sinne vaaraan, niin helvetti, eihän siellä ollut siellä toisella puolella vaaraa, kun... Mitä siellä on? Koska se oli joku 24 astetta. Se oli sinne pitkästi jonkun matkaa, niin matkaihin, mutta tuota... Se pari 25 astetta laahtui sinne muutaman kilometrin matkalle. Se on ollut niin kovin pakkaslukema, kun on metässä ollut. Se meinasi tuota... Kania ruveta häkeltelemään ja... Vihreällä kierrosalueella, jos piti kierroslukumittari. Ja piti jengää olla koneessa, että polttoaine kiertää. Oikein tunsi, kun se alako tuota mooamaan. Ei enää halua polttoaine kulukki. Taisi olla samoja pakkasia, kun sulateltiin sitä yhtä 104,3 vientiaattoa sieltä suolta. Suolta ei ollut se sama lanssi, mutta sama pakkanen se taisi pakkasjakso olla sille. Lasinen se V-erotuskuppi niin halakesi siitä. Ihmeteltiin, että mistä helvetistä se kosteutta niin paljon on ottanut. Tää toista vuorokautta lämmiteltiin siltä käänti. Syy oli sitten tuolla... Oliko tuolla puita, jos vittu pohjapuut on noin saatanan kaaka. En mitäänkö noita ottaa. Olikohan ne kaikki. Niin syy oli sitten tuossa... Siinä tankin suojia ollut siinä. Siinä autossa, niin... Ilmeisesti puu oli painanut, eli tankin päällä kun imulle, letkut lähtee pumpulle, niin polttoaine pumpulle, niin nyt tietenkin mihin putki tökätään kiinni siihen, niitä muoviputkia, kun se on se suulake ja siihen päälle työnnetään sitten se putki, niin oliko joku puu sitten mainannut siihen, niin se oli sieltä halakin se putki, ja sieltä oli vetänyt sitten kylmää ilmaa. Ilmeisesti sen takia kuurottunut sitten. Vettynyt se järjestelmä, se oli se sakkakuppi, se lasinen sakkakuppi, mikä oli siellä, kun oli siinä käsipumpun alla. Nasahti halaakin. Sillä oli 40, mitä sitä oli pakkasta, kun me siinä sulateltiin sitä. Sekin on taas niitä hetkiä, kun ei ollut juuri, ei kestetään ollakaan mulla mitään kamerapuhelinta. Niin. Pokkarihan se oli vai ei niitä kuljetettu matkassa. Ois ollut semmoista YouTube-kontenttia. Oliko sitä YouTube-akas silloin olemassa vielä, milloin se olisi keksitty koko YouTube?
kylmin talvihan se oli silloin, oliko se 99 se oli Kittilässä, mitä ne mittasi, 51,5 astetta. Näin muistan, meillä kotona Kuusamossa näytti silloin niin 50, olisiko se 50 astetta, mitä se näytti se elohopea mittari. Muistan silloin Lämsänkylän tietä peruskorjattiin sen Venäjän rajalle. Oltiin siellä niitä suoylityksiä tekemässä, silloin ajettiin tumperilla tuota maata pois sieltä. Turvetta, kunttaa, turvetta ja multaa ja mitä nyt ajettiinkaan. Niin niin, silloin sitä oltiin, me ajettiin koko viikko olla rukulissa silloin. Kuka helvetti se laittaa vehkeitä käymään, kun 50 on pakka. Mutta se on niin kuin työelämä niin kovin pakkaskeli ollut. Vieläkö sinne vielä ylti ottamaan tuolta tuo yhden, mikä jää? Näyttää joutuu vipun varrella ottamaan se sieltä. Tää oli näyttää 41 tonnia takia. Otetaan mä nyt tämän tälleen, miten se pitäisi ottaa. Eli täältä nämä... Ei kun se kanto oli tämän puolen leuan alla tuolla. Jos ne vaan lähtee siitä. Lähtisikö ne nyt, kun on kourassa kunnolla kiinni? Ennemmin nuin vaikka repäästä ne tuolta alta pois, kun että ne ei jää vain tuon. Koska nämä lähemmät on tästä helpompi ottaa, kun seuraavalla kurvulla tullut. Mitä se näyttää tuo kärry? 41 tonne. Pannaan nuo vielä siihen. Saavi sitten piisata tyhjää tähän 30 ajomatkaan. Ei mene tuota. Miinukselle. No, eli nyt se on tolopan kohan. Nyt se oli vasta tolopan kohan. Noi. Semmonen oli Jaapit tänne aattomaan. Silleesti. Hirveästi ei kehtaa kouraa vettää tuota nippua vasten tuuhun. Aika herkästi tällä kelillä niin tuota. Raapasee jonkun letkun poikki. Ei nyt poikki, mutta vääntyy joku nippu. Kohan ne nousi ne jalat, kun ei tunne niinku yhtä kollauksia tuolta, kun... Niin jäässä on. No. Perävaunun tieto. Katsotaan tämä perävaunun tieto. 82 102 kilometriä on rullannut nyt tämä kärry. Mitä se on muoji? Vuoden tämän kuun viimeinen päivä on muistaakseni katsastus tällä kärreillä. Ei hirveästi on vuoteen tullut killissä. Niin onhan se menetti kuin pitkä se talvella seisoo. Onhan se seisonut vissiin monta kuukautta. Monta kuukautta.
Semmonen. Minäpä sit asentun. No niin, nytpä sitä ollaan sivottu. Sivottu kuorma. Puuskan nurkinko löytäis tuolta jostain. Tääkö tässä kun aikaa on tässä, niin näkyy noita kommentteja tullut sen, siihen malliin, että tai mihin en ole vastannut. Ja tänne on justiinsa tullut näkki. Aijaako ne tuota, aijaako ne Suomen puolelta petoa? Ne kyllähän ne aijaa. Ei taida olla sitä Kesselin mainostama Kittilän betoni, vaan taitaa olla Kolarin betoni asemalta ne betoni. Tää on Kolarin betoni. Vai onko se Kittilän betoni? No, kuitenkin KP siinä lukkee siinä niissä autossa. Ne ajaa paljon tuonne Pajalan suuntaan ja tuonne junosuontoon ja tuonne, kun ne rakensi niitä uusia siltoja, niin niitä kai ne oli niitä KP. Tekstillä oleviin betoni-aatoja ja pumppu-aatoja. Omiot on maisemat ajeet. Kyllähän ne on tuota talvisaikaan silmiä hivelevät. Mitä se tahtoo sanoa tuo juontamalla kuor? Se on se juontaminen vähän maantieteellinen sanonta. Että täällä pohjoisessa se voi sanoa, että puolet ja puolet. Puolesta väliin Suomea kyllä hyvän poikki, niin pohjoisessa juonnetaan ja etelässä telataan. Niin. Elikkä se sitä tarkoittaa, että kuormaa ei saa kerralla niinku haettua metästä, että se pitää niinku kärry jättää jonnekin vaikka ison tien varteen, mistä pääsee sitten lähtemään koko yhdistelmällä liikenteeseen, ja siihen kärryyn sitten tuuhan nippu kerrallaan autolla puita mettästä. Elikkä niinku tuossa videossa oli, niin kahdella nipulla, sitäkin voi sanoa juontamiseksi, kun osakuormalla tullaan, eli minä kahdella nipulla tuolta muistaakseni tulin ja sitten autosta siirsi sen nipun kärryyn, niin sitten on jo kärry täynnä. Niin sitten ei tarvi käydä kuin autolla vaan hankkeen. Yksi nippu lisää. Nää muita liikenteessä näissä. Mä tiedän, onko tämä joku vanha junaraan pohja, vaan mikä tämä on. Mä oon niin saatananmoinen valtaväylä tämä. Kovat on kantavu. Niin se varmaan oli siihen, se oli se Rekkakuskit Suomi-jakso, kun tein 48 tonnia vaan 7.6. kantavuus, niin se on kyllä aika pieni. Ja nämä vissiin ne live-lähetyksen. Onko nämä mennyt? Niin nämä jälkeenpäin tullut vissiin nämä kommentit. Onko lunta paljon siellä päin? Ei oo. Olisiko? No tietenkin paikasta riippuen. Tuolla missä eniten on tuolla, mennään tuonne sisämaahan päin, niin
20-30 senttiä. Sitten tuossa ei tuossa jokin varressa kuin se 10 senttiä. Voisitko ottaa jonkun alasta kiinnostuneen joskus kyytin päiväksi vai kieltääkö pykälät? No, ei, täällä ei pykälät kiellä, että ei saa tehtaalle mennä, että kohan on turvakamppe, liivit ja kypärä, niin ja eikä tarvitse välttämättä tuossa Kaasporissa, niin näkee monesti, niin on kypäriä käys päässä. Liivit on päällä, toinen seisoo sillä kauempana sitten. Kauempana lähempänä sitä kuorimon rakennusta, niin on ollut ilman kypärääkin. Ja eihän se tietenkään mikään mahdottomuus oo ottaa matkaan tuota, joka on oikeasti kiinnostunut. Varsinkin täällä, kun pääsee noille purkupaikoillekin matkassa, niin piittaossa se vissiin kappa on vähän tarkempi, että siellä pitää kuitenkin olla kypärää päässä sun muuta, mutta näkyy noita sielläkin olevan vänkäreitä matkassa. Ei se mikään mahdottomuus ole, että ei täällä ole ainakaan meillä ole yhtiöt kieltänyt, eikä vastaanottopaikat suoranaisesti. Tuolla etelässä on sitten niin jossain paikassa, esimerkiksi Kastadissa, niin Skoghallin Enson tehtaalla, niin siellä on ihan olisiko peräti ainut tehas, missä on käynyt, niin siellä on kyltti, että ei niin lapsia saa viia porttien sisäpuolelle. Enkä minä vies kyllä muutenkaan pikkulapsia. Alkaankohan tuo lauhtumaan tuommoista timantteja rupesi satelemaan. Kimaltelee tuota lampussa. Vaatii kirjautumisen ainakin minulla Google-kirjan. Niin joo, se oli siihen dieselsmuglarina tuota juttu. Joo, kyllä sinne pääsee tahtomaan. Ei tarvi niinkö sen kummemmin rekisteröityä sinne. Sun täytyy joku kerta tehdä oikein huippuhieno näyttelykuorma päälle vaikka talvikaudella vaikka pikkutukeista. Pitää opetella lastaamaan ja joskus tehdä. Kuin tuon kovaa tyhjänä puskemaan, kun nosturi on niin takana, takaakselista. Ei tämä hirveän paha ole puskemaan. Että yllättävän sievästi kyllä kääntyy. Pitää olla tosi liukas, että se lähtee puskemaan. Normiolosuhteessa, mutta peilijäällähän nyt on eri asia. Mutta tämmönen niin lumipalanen, niin aika liukas saa olla. Osa ainakin vanhoja, ei me nämä ole 7 päivää vanhoja osana. Minkä kunnan puolella teillä halli on? No, sanotaanko, että Övertorni on kunnassa, ei sen tarkemmin. Napsahtiko vaijeri poikki, kun kuorma oli sidottu ja vaijeri tiukka? Joo, se taas oli mennyt. Johtajahan se ajoi silloin sitä päivänvuoroa.
johtajalla se oli aija se napsahtan. Katsotko hiekka, mikä tämä oli lanko? Niin joo, kun se voimalinjalta ajoi niitä, kun oli hiekotettu se. Eikö niitä lautonkeja vei silloin? Joo. Jossain paikoin ne käyttää murrusketta, jos pyöräkoneella käyvät hiekottamassa, mutta... Jos me hiekottajilla, niin hiekkahan meillä on. Ja sitten on vähän hiekaseassa on nastamurrusketta myös, ei paljon. Siinäpä ne taasi olla nyt, no. Mitä on jäänyt tuota. Kommentoimatta. Täällä alkoi savu haisemaan, niin saatana. Tuleeko se ulukko? Mitä se saatana ala tekemään? Ei ainakaan sulakekotelosta tuu. Tuleeko ne pihalta tuohon? Taitaa lämmityslaitteen kautta tuu. On niin raakas tuo ulkona, että oikein joku se haisee tuolla ulkona. Kyllä se nyt vähenee tuo haju, kun minä puhaltimen panin pois päältä. Tää saattaa kanio sitten jo tulleen tuolta sähköpääkeskuksesta. Niin kuin kävi tuota vastikään edesmenneelle työkaverille ja koulukaverille. Kesken kuorman ihmettelin, että kun alako yhtäkkiä kaasua humputtamaan, että kuka sinne meni hyttää istumaan. Hyttää istumaan, kun alako tuota kaasua humpailemaan itseksi. No kahtomaan, onko täällä joku tulessa. Babysarkkitorvet ei oo kytketty. Akkuhin loppuu kun punaisella. Viisa. Onko täällä mitään?
Niin tota... Ei täällä kyllä mitään. Varmaan tuli lämmityslaitteen. Lämmityslaitteen kautta se hai. No joo, minä palaan kahtelemaan vielä, löytyykö täältä jotain kytypesäkki. No niin, sepä loppui äsken se akku edellisessä pätkässä, kun minä lähdin sitä hajuamme taas tämän. Minä luulen, että se oli tuo hydraaliöljyn lämmitin vain. Niin. Se vissiin otti vähän lämpöä tuossa, niin haiskahti. Ei sen vaarallisempaa. Minä tiedän, onko siinä liian pieni sulake vai mikä siinä on tuossa. Mutta... Vai johotko siinä on liian pienet laitettu. Kun alusta pitää, niin semmonen käry aina välillä haissu, mutta ei monestikaan. Nyt se vaan joteni niin voimakkaalta tuuksahti. Sen sammutin, niin se sitten hävisi se hajukin. Hajuikko ajan tuonne tehtaan. Niin siitä joo, kun se kaverilla, kun se sitä kaasua rupesi humpaamaan se kani. Olisiko se taisi olla 164 vielä? Ei se R tainnut ollut. Joo, niin se lähti nosturista pois ja ihmetteli sitä kaasuhumpaamista. Istuuko siellä autossa joku? Tää juoksi autolle ja tempasin oven auki, niin kattoa myöten lieskat löi ulos, että ei saatana, että tulessahan tämä auto. Tuolta sähkökeskuksesta roihahti tullei. Ja se kerennyt, se sai sammutettua. Tuossa muistaakseni se sai sammutettua. Se, niin se palo puoliksi se hyttä, mutta se... Oliko se, että se oli menossa vaihtoon sitten? Taisi olla, että se oli R-läinen tulossa siihen jo tilalle. No miten se oli, en muista. Vaan. Se kuitenkin hyttä palo sisältä sen verran, niin se meni muistaakseni lunastukseen se auto, niin se oli. Joo, kun sehän kävi melko kuumana kaniossa tuo sähköpääkeskus tuolla. Siellä on varmaan vaikka makkarat paistelis tuolla. Foliaa olisi matkassa, niin löys kuormaa kun lähtee tekemään, niin makkarat tuonne sulakelloon tai löpi kannen kiinni. Niin on. Joo, niin minä kävin jo toisen kuorman tuosta hakemassa samasta paikkaa. Tuli vaan tuossa nyt mieleen, kun loppupuheilun. Pitää höpötellä loppuun se video. Meneekö liukkaaksi menneen nämä... raetteet tuossa. Kävin Tai sitten on kuormaa tuossa, niin kärryn takkaa, kun kävelin. Sellainen sijaselekäraitteet siinä sattu olemaan, niin. Ei yhtä kenkä yrittänyt jarruttaa se kyllä. Ois luistanut vaikka Kiinaan asti, jos on ollut mäkkeä. Joo, tuohan meni tuonne tehtaalle, hiasteli siihen rampille, niin kuului semmoinen tummaa, että no vittu, menikö rengas. Ja
hittaasti nilikutin ja polttoaineasemalle siihen. Ikkunat aukasi ja no ei se, miltä ei kuulu läpsytys. Lampun kanssa kiertelemään ja hakkasin kaikki rattaat läpi. No rattaat ei ollut tyhjänä, ilmanpussit oli ehjänä ja jouset oli ehjänä. Ja apujouset oli ehjänä ja kartanin laakeri oli ehjänä. Ja niin, enkä minä siihen keksinyt mitään muuta kuin, että se vaan jarruttaessa siinä ja siinä taattaa olla semmonen vähän niinku katkokohta siinä. Siinä. Rampille kun mennään, ne taisi ottaa asfalttihommia tehdä sille, kun se uuden sillan teki siihen, niin minä luulen, että kun jarrutin ja se vähän tömähti auto, niin se tuo koura justiinsa, niin se oli mulla vähän niinku kallellaan pystyasennossa tuossa nippua vasten, niin olisiko se minun mielestä sitten pyörähti, vaan se oli niin matala semmonen tömäys kuuluu vain. Niin kuin olisi tietä vasten ratas paukahtanut, sehän joskus vaan kuuluu semmonen matala tummaus. Niin, pitää nyt katsoa tuota, että onko siinä semmonen kohta, että se tuota. Voisi niinku renkaasta kuulua se ääni, että se vaan niin, semmonen katkokohta tai jotain muuta, kun en minä kyllä teknistä vikkaa löytänyt. Minä 10 minuuttia varmaan polttoaineasemalla niin kiertelin ja konttasin läpi tai vehettä. Se on tuo monesti vaan joskus tuo koura, niin se ei tarvi paljon tuossa, jos se sattuu olemaan, että se on sillä on tuossa nippua vasten, että se on joten niin, että se ei ole niin ihan puhtaasti sillä, että se kylki makkaa niin nipun päätä vasten, että se on joten niin vähän kallellaan siinä. Ja sitten jos sattuu vielä, että yletin vähän päästään läpi, niin ylettimen sylinteri päästään läpi, että se vähän puskee yletintä ulospäin. Niin, se liikkuu tuossa ja vaihtaa asentoa tuo koura tuossa nipun päätyssä. Kun se minä en kyllä muista, että se ei koura ollut sermiin, ei niin lähelläkään, että se ottaa sermiin kiinni kouralle, joka niin tehtaalla sitten aloin nostamaan puomia ylöspäin, niin se se oli ihan särmissä kiinni tuo koura. Henkilövaunu siinä tulee tuossa melko liki. Onhan tässä kiihityskaista. Tuori unohtui mulla taas kirjoittaa niin kuin äskettäkin. Olen ulostautunut. Kelikin lauhtu, 18. Kyllä paljon eri mukava pinolla käyvässä. Kuusi, 7 astetta laahtu edellisestä kuormasta, niin sehän tuntui tukijalakoja levittää, se niin kuin kesällä olisi levittänyt. Oli heti, vivutkin oli paljon pehmeämmät. Tuossa kanssa on tuossa hytän kulman alla, tai sermin kulman alla tuolla tankisuojan peltissä tuo äärivalo keltainen kiinni, niin sitä kun lumi pölisee tuolta rungon päältä, niin näyttää niin kuin kipineitä lentäisi tuolta hytän alta keltaista valoa vasten tuo lumi pölisee tuossa. Tuosta lähdetään vasemmalle seiskarreus. Saareen, mistä tukkia on vienyt jollain videolla. On vilman, kun mennään sen komio sillan yli siinä merellä perukassa.
se taisi pilveen vettä, se kuumellykkä hävisi, sitä ei tota... Mehtään meni, niin sitä ei paljon näkynyt. Missäpä se edes on? Joo, se sen verran, kun tuossa nosturi ovea kupii ravollaan, kun pankkoja siirin. Siinä ei jo tuntu oikein, vaikka kuitenkin parissakymmenessä oli pakka, niin tulla metässä. Tuntuu heti, että se on semmonen eri mukavampi. Nuoskempi keli, vähän niinku lämmin kosteo. Hönkäs kävi. Tai jotain, vai tuntuuko se vain siltä? Saa nähdä, onkohan ne tuossa jonkun matkan päässä vielä sen matsta, mikähän se oli, RX. Eikö mikä vai joku 77, se on niitä citymastureita. Kyllä tuota peelupjifter.se-sivulla niin pystyy katsomaan niitä rekisteritietoja. Se oli kun minä menin ekakormalla tuonne mehtään, niin se seisoi siinä, kun ne tekee sitä riistasiltaa siihen sangikseen. Niin se siinä vieressä seisoi parkit päällä. No sitten menin kuorman kanssa tuonne tehtaalle, no se ei ole vieläkin siinä, vilikku päällä oikealle. Ja nainen puhelinta näppäili molempiin suuntiin mennessä. No sitten sangiksen toisella lajalla, niin siellä oli, oliko se V60 Volvo. Eikö S60 Volvo. Siinä kans nainen naputteli puhelinta. No sitten meni lähemmäs Kaaliksia, niin siinä Potsdamissa siinä risteyksessä. Siinä oli kans Q2 Audi. No siinäkin nainen naputteli puhelinta. Kahtoon kaikista ne rekisteritiedot. Niin ne oli kaikki jonkun autoliikkeiden autoja. Se oli se Audi, oliko se Bilbo-laketti vai mikä se oli, sillä oli monta tuhatta autoa oli rekisterissä. Sitten se Volvo oli kans Umeosta jonkun autoliikkeen. Sitten se oli se Mazdakin, niin se oli ilmeisesti maahan tuo, ja se oli Lombardier, mikähän se oli. Sillä oli 600, loppu 700 autoa rekisterissä siinä samalla omistajalle. Kaikki oli Mazdoja. No sitten olin takaisin tulossa, niin se Audi oli samassa kohtaa, nainen navuutti vielä puhelinta. Se Volvo oli samassa kohtaa, siellä navuutettiin puhelinta. Sitten se Mazda Citymasteri, no se ei ollut enää siinä risteyksessä, tai siinä tiettyjen oman jälkeen siinä P-paikalla. Se oli siellä seuraavan mäjen päällä mettätien risteyksessä. Ja taas navuutti puhelinta se akka. Oliko noilla jotta testihommia menossa vai? Mikä helvetti. Vähän oli vähän niin kuin semmoinen outo. Pisti niinkö silmää vaan se touhu, että mitä tässä niinkö tapahtuu. Katsotaan, ennenpä minä vielä, jaa, tunko minä jo siihen. Eihän minä vielä tunko, kun minä tunnen tähän. Onko se Sallammi, eikö mikä se tämä, ei se Sallammissa ole tämä. Kala-alaheristö. Kota-alaheristö. Oli tuolla Säiviksessä. Oli se ensimmäinen aalto. Vieläkö se siellä päivystää? Vähän semmonen niin outo tunne tuli, kun näki ne autot siinä menneen tullen. Tuohon taattaa uusi kameratalo on palattu. Syksyllä melko
monneen kohtaan tekivät tänne pohjoiseen, niin noita uusia kameratoloppia. En ihan kaikkia kerennyt laittaa paikalle toloppia, mutta levikkeitä on tullut. Onko nuo kameratoloppalevikkeitä vai mitä nuo? Uikaa, mennä annaspipari röyhtähti. On se mukava, kun on luminen maisema. Muutama illa on siitä, ei ole tuosta lumesta, kun se valoisaksi tekee. Vaan se ei vielä tämän suoran varrella ollut se makstasin. Ei se tässä, kun se on tullut seuraava. Mä mennään tuosta jängä yli. Sitten kun se menee siihen seuraavalle kumpareelle. Tämä on semmonen, tässä on niin 70 suositusnoppeus. Ei ole rajoitus, vaan suositus. Tässä on Nuuminen käsityksen mukaan iätä ajat ollut poikki tämä riista-aita. Tästä on niin päässyt eläimet kulkemaan, niin nyt tuonne seuraavan suoran päähän niin tekevät tuon sen riistasillan tie yli, niin totta ne tuohon laittaa verkot paikalle sitten. Siinä lukkee tuossa Wildstängelupöörin ja riista-aita päättyy. Tässä se oli se saatana matsta. Ei sitä nytten näytty. Olisiko se lähtenyt vetää? Oli kyllä jotenkin semmonen niin epäilyttävä. Heti pisti silmiin. Mulla pistää tommoset asiat niin silmiin, kun se ei näyttänyt niin millään lailla normaalilta parkkeeraamiselta se homma. Tässä se oli P-paikalla. Ei tällä puolella, vaan tuolla toisella puolella. Siihen on alkanut valumuotteja jo tekemään. Bygger plan silt fauna passaake. Komia silta tulee elukolle. Passaa sinne hirvillä ja porolla pyyhkästä ylitiin, nelostiin. Mä olisin jo tehnyt vaikka ennemmin alitiin, niin eipä ainakaan erikoiskuljetuksia haittaa. Tässä on vekslattu ympäri henkilöauto. Katsotaan, onko ne tuolla toisella puolella sangista ne kaksi sankaria. Tuommoista kevyyttä vitiä se nakkeli. Juuri valloissa huomaa tuolla pöllyyttä. Tässä se on hyvä myötäinen kaasulla, jos menee reilummasti. Äkkiä saapi hyvät sakot tuohon kameraan, kun laskee tuossa, jos vielä erehtyy kahtomaan. Kahtomaan tuohon vasemmalle, tuohon teollisuushallin pihalle. Pahimmolle menee tuo 70 kyltti, mikä nyt on tuossa. Ohi ja siihen kun 90 rullailee tuohon kameraan. Tää äkkiä jonkun tuhannen ruunun sakko tulla. Taitaa postiauto tulla vastaan, on sen näköinen. Ei mä panna pitkiä valoja. Kuitenkin tuossa jonto tuo vastainen ja tuolla puolella joku tahtoo tulla, niin se heti välläyttää valoja. Siinä on vasemmalla puolella armeija ylijäämä myymällä. On tää nyt joskus sanottiin tässä käyvä tuossa. Onko tuo laivan siirte? Eikä tuo laiva, puulaiva on ennen tuossa tienlaijassa. Käyvä se kuvan kahtelemassa, mitä siellä on. Verkkopaitoja pitäisi käydä kahtomassa. Ainakin tuolla nettikaupassa niillä oli myytävänä niitä turhapuromallisia semmoisia verkkopaitoja. Ne olisi hyviä tuota. Meikäläinen varsinkin, joka hikkoontuu helposti, niin tuota. Niin. Saa semmoisen, sen laittaa teepajan alle. Se olisi vähän ilmavampainen. Eikö se vähän lämmitäkin, semmoinen
verkkopaata. Ainakin mitkä sanoo, että jotkut linja-autokuskit on sanonut, että ne on käyttänyt kauluspajan alla verkkopaitaa, niin se on mukavasti lämmittää ja eikä hiosta. Ei sitä näy sitä Volvoa enää tässä. Se on kans lähtenyt vetää siitä. Onko tuo sitten vaan, ne on sattunut autoliikkeen autot, että ne on lähtenyt toimittamaan uusia autoja jonnekin, kun ne ei ollut montaa kuukautta vanhoja ne autot, kun ne näkyy että kuinka pitkään, montako vuotta ja kuukautta ne on ollut niin kenenkin omistuksessa autot. No niin, aika vereksi ja kamppeisi. Täällä tulee meidän porukkaa vasta. Vilikutella ja väläkytellä. Nytpä se näkyy, onko se Audikin hävinnyt täällä. Ei sitä enää tässä näe. Niin, tuossa vilikasin Instagramia käytiin. Aakin oli Iltalehden tuo otsikko siinä heti ensimmäisenä näkyy. Niin onko se kyllä touhua se helvetin pakolaishomma sieltä ryssästä, kun hallitus päättää, että lyvää rajaa kiinni, niin mikä se oli oikeuskansleri vai mikä piru se oli sitten hylännyt sen homman. En alkanut linkkejä sen verran aukomaan, että mikä siinä oli niin kuin syyn. Tai siinä on jotkut helvetti kansainväliset ihmisoikeushommat vastassa heti ensimmäisenä. Se on kyllä vähän niinkö omituinen koko tuo pakolaishomma, että onko se jotenkin sitten, onko ne oikeasti, että ne on tulleet jostain, vai onko ne sitten, että ne on jotta helvetin Wagnerin palakkasotureita vai mitä ne on. Tää laitetaan mukaan pakolaistatuksella ne tuonne rajaa yli menemään. Pannaan selustaa ne valmiiksi sinne. Polkupyörän tarakalle lappu, että viekää heidät länsirannikolle. Ne ovat varmasti selustassa. No ei sentään. Kunnon foliohattuteoria, mutta onko se vaan, että ne haluaa, että miten rajaa reagoopi, niin kyllä lehdessä oli hiihtää. Että miten ne rajahenkilökunta niin reagoi tuohon. Ja yleensäkin viranomaiset. No suuresti kyllä ihmetyttää tuo. Se oli yksi video, nää oli Kostamuksen ja Suomen rajan välissähän niitä oli. Jalakamiehinä ja polkupyöriä työnsivät siellä. Ja joita kuvia, mitä näkyy, niin lasten polkupyöriä työntä, niin että onko se kova homma jostain Kostamuksesta Suomen rajalle polkea semmoisella 10-vuotiaan tytön polkupyörällä. Saattaako se alaselkä olla kippeä, kun kumarassa syhkyttää semmoisella menemään. Tänne katon täytynyt venäläisten tuo autolla ne melko lähelle rajaa semmoset, jolla on jotain lasten polkupyöriä, eikä ne tuu satana ajettu. Tai mistä vepestä, kun ei itsellä ole tarvista ollut vielä ainakaan niin maasta paita polkupyörällä, niin mistäpä tuntii, että vaikka sitä lähtisikin lasten polkupyörällä ajaa. Katsotaanpa nyt se. Rampille nousu, että tietenkin joku auto tulee just tuolla vastaan, että ei saa pitkät lamput päällä ajaa. Niinpä tietenkin. Ei, kun siinä on reikä tuossa asfaltissa. Se taas kuuluu se saatanan tumps.
Joo, se vaan voimistaa sitä ääntä, kun se koko ajan jarrulla hiihätetään tuohon ja sitten kun se kollo on menneen, niin sehän on melkoinen tuota tömpsäys. No, eikö se sammut tuo vilikko? Jääpä, otan tuona. Täällä se on enempi tuota vitiä sataa. Täällähän on näkkii tuota. Ihan tallautun. Kyllä, eipä se enää mitään tuossa kamerassa. Etu tuo näyttö on ollut pimmeänä, että ei heijasta tuosta tuulilasista takaisin valoa. 17. Se lauhtu, 6 astetta lauhtuttu. Sitten käydä tuota vähän. Onpa ohtolampuun valo. Käy vaikka niin perkeleen kuurasia nämä puut. Osaa ainakin puhistaa näistä. Osaa ainakin puhistaa näitä. En tuo nyt niin hirveen paljon. Eipähän tuu sanomista aina. Ei näe, että minkä laatusta puhut. Tää on tuolta näitä. Kyllä osaa on niin saatana. Ei nyt hirveen jäässä nyt. Tein ottattu. Ohtalamppu pois. Niin no jaa, eipä minä tuota. Lähden tuonne mittaamaan. Mitä tänään syöttäisiin? Syvänkö tämmönen? Tehdä tässä. Tässähän piti muistaakseni vaan tuota. Puukottaa reikiä. Siitä mikrotta vaihtaa tuo. No. Inverterin johto. No, miksi se elää? Joo, menikö se tuo inverteri vikaatille. Sammutetaan vaan kaikki valot, niin näkee tuon. Mietin, mikä siihen on tullut tähän. Miksi se tämä on auki täällä? Eihän tuolla paljon mitään valoa.
No, pannaan nyt polttoaine kuitenkin valuun. Tutkitaan ja hutkitaan sitten. Käyvä vaan, että ei. Onkohan nyt tuossa mikrossa perkele joku vika? No kyllä se tuota... Tuo. Laturit ja muut pellot. Ei vaan, eihän mulla ollut tuo päällä estu. No mis kukke. No perkele, mikä siihen on tullut tuohon mikroon? Minä en mene nyt kehtänyt olla katsotaan. Tätä mä pois päältä tuon. Eiköhän tämä veti tämä inverteri saatana viimeisin. Se on tuo johto irti. No voi vitun lihaa keitto. Ettenkö sanoo? No, antaa vähän aikaa olla. Virrattomana. Niinkö jäi satana jauhelihakeitto syömättä? Kerkesin perkele puukottaja reikiä. Siitäpä se on. 2.40. Painanko minä äsken liian hätäseen vaan tuota takaisin virrat päälle? Että se ei tuota... kerenny nollautua, kun se kahteen suuntaan pystyy sinne. Tää on niinku kolmiasentoinen nappi. Fui jumalaa. Onkohan nyt tässä tuo inverteri alkaa vetelemään viimeksi? Jos ei oo sitten tuolla jossain joku johto. Mikä on vähän... hankaanut tuolla, mitä on tuolla vejetty tuon muovien taakse. Se viime viikolla minä sen hoksiin. Siihen ei yllättäen löytynyt tuota vittaa tai selitystä, että olisiko se kellä aikaisemmin värkän. Mutta nyt nämä on hyviä kyllä nämä saarijousi. Eikö nämä on niitä meidänkin iskä on pannut teidän äitiä ja ruokia. Joskus on savuporon juustokeittoa ja jauhelihakeittoa ja sitten on
on. Mikähän se yksi kanssa on ollut keitto, mikä mulla on ollut matkassa. Mukava syödetty. Ei jaksa noita saatana leipiä jatkuvasti syvän mursuta. Helvetti turpaa kuin rantapallo, kun se jauhoi, niin ellei päivästä toossa. Nyt onko kuukausi, niin 7 kiloa lähtenyt pois painona. Menikö se läppeensä asti kuumaksi? Meni, ui saata. Semmonen. Täytyy ottaa tuo Tallink-siljalta lainattu. Viime kesänä lainattu, eiku puolitoista vuotta sitten kesällä lainattu tarjoti. Tuohon alustaksi. Semmonen, minäpä alan nauttimaan tämän gourmet-ateria.